Vaiva. No kun Evertiltä jäi monta tornia, meillä ei mitään panna hukkaa. Ja sanoit siihen käythää. No se on tietyllä lailla tietenkin oikein, mutta sano minkä takia siihen tänne olet tullut lääkäriin. No kun mulla on huonot jalat. Ja läpit sanoi, että et kyllä lähde hilhaan ennen kuin olet käynyt lääkärissä. Ja miehän kävi siellä matarengissäkin. Mutta kun se lääkäri sanoi, että huonot teillä on jalat, mutta että tänne nyt kauaa tarttekaan. Minä lähdin haave parempaa, niinku semmoista, mitä se on? Onko se, ei se resähti ole, kun mikä se on? No siellä he käymään toisella lääkärillä. Mistä se lääkäri tietää, että siet niitä kauan tartte noita jalkoja? Mutta minkä takia siet tänne sitten tulit? Oi hyönen aika, mulla on niin kauhea vattatauti. No, herran tähe. No mulla on piina tässä, että minun vatta rauhoittuu. Onko sulla oikein evähät matkassa? No tietenkin, tiedät siihen. Mulla on ensimmäistä kertaa pappia kyytissä. Mitä muita evähäitä sulla on? Suolasta se pitäisi olla. No suola, lohileitä. Ja sulla on lohileitä matkassa. Ja, no, mutta kuulkaapa vaimot, minusta tuntuu, että tästä ottamisesta ei tule yhtä eikä toista. Että ottakaa, minä katso mitä mulla on. Huolassa mä vähän kuivaa lihaa, se tuppuu sinunkin mahaan. Pietä siihen tuota. Kuivaa lihaa. On sulla hullulla kuivaa lihaa matkassa. Onko kerhää morraa matkassa? Onko täällä morraa kelhää? No ei. Tukkaa, ottakaa kun mie lasken ne kolmeen. Joko mie saan alkaa katkeen. Oi, oi, jep! Seuraava. Yksi. Joo! Mitä on kaksi me miruuttivat? Ai joo! Hyvä! Onks se sitä?